Terve. Joulu lähestyy. Kuulin juuri hurjia uutisia. Joulupukki on lähtenyt Korvatunturilta kohti Etelä-Suomea. On tehty pitkä syksy töitä. Nyt on aika rauhoittua, laskeutua joulun viettoon ja odotella joulupukkia. Rauha maassa ja näyttää siltä, että saadaan valkea joulu. Vietä sinäkin rauhallista joulua läheistesi kanssa, niin minäkin teen. Ja kun vuosi vaihtuu, jatketaan taas töitä Suomen parhaaksi. Hyvää joulua!